Elina Pulli ja mä pidän lapsenpasupajaa ja ryhdyn kertomaan, että millä tavalla Espoossa lapsen varhaiskasvatussuunnitelmia tehdään. Ja ennen kuin nyt ryhdyn sen enempää siitä asiasta puhumaan, niin ihan nyt kysäisen teiltä, että kuinka moni teistä tietää, että kuka se oli se Aina-Inkeri Ankeinen. Ai noin moni tietää. No sepäs on hieno homma, mutta täytyy sanoa, että erittäin negatiivinen ihminen hän kyllä on, että minä olen häneen verrattuna ihan semmoinen niin kuin positiivisuuden ilmentymä, mutta koska serkuksia ollaan, niin sitä minä nyt vaan kysyn, että miksi kaiken pitää aina muuttua? Lapsen varhaiskasvatussuunnitelma uusittiin viimeksi vasta 10 vuotta sitten ja sitä on ollut niin mukava täyttää omalla lyijykynällä. Suosikkejani ovat puulomake, kehylomake, tuloselvityslomake, komitean mietintö ja iloiset toimintatuokiot. Päivähoitolaki vuodelta 1973, laki asiakkaan asemasta sosiaalihuollossa, kuntoutussuunnitelman lomake ja kasvatuskumppanuus. Ja turvallisuuskansio, lapsen sairastuminen ja tapaturmatilanteet lomake, tervetuloa päivähoitoon lomake, 3-5-vuotiaiden vasulomake, alle 3-vuotiaiden vasulomake, palvelusopimuslomake ja hyvelulomake. Omahoitajuusopas sekä lomake, jolla selvitetään, saako lapsi osallistua uskonnollisiin tilanteisiin. Eikä sovi unohtaa lastensuojelulaki, julkisuuslaki ja tietosuoja, valokuvauslupa ja laki tekijän oikeudesta. Tiedetään! Varhaiskasvatuslaki, perusopetuslaki, asiakasmaksulaki, varhaiskasvatussuunnitelman perusteet vuodelta 2016, Espoo-vasu, lapsenvasu, ryhmävasu ja ennen kaikkea pedagoginen toiminta. Lisäksi on muistettava vanhemman lomake, lapsen oma lomake, tukitoimilomake ja suunnitelmaosuus, joka on kaikista tärkein. Kielireppulomake, eväspussilomake, kuvaus lapsesta päivähoidossa lomake, havainnointilomake, lääkehoitosuunnitelmalomake. Voi luoja, auta meitä tekemään lapsen vasut oikealla tavalla. Keltaiset lehdet, vihreät lehdet jäävät unholaan ja meille syntyy täysin uudenlainen lapsenvasu kokonaisuus. Kiitoksia tästä ja onnea matkaan.